Hups. Ei tuu mitään. Täältä pääsee. Joo. Joo, kyllä tää menee. Aha. Tullu varovasti tää. Mä en muista kumpaa olis pitänyt mennä. Oho! Oi. Millais tässä käy? Tällainen. Käy kohta tämäkin taas. Ui vittu, pääsee. Selkäi. Osuuko vaihtajaa toi? Osu. Eli pinnan väliin. Nonni. Pääty tonne johonkin. Voi vittu. Noniin. Pää meni hienosti. Ei sit maa mitään. Ei saatana.